Huomenta kaikki IPK:n seuraajat. Miksi se muutkin? Mä oon Hämäläisen Aatu ja tänään saatte olla mukana minun perheen ja joukkueen IPK:n mukana. Kuvataan vähän mitenkä minun ja meidän päivä menee. Täällä kellohan nyt 10:07, niin kuin tuosta kellosta huomaatte. Kyllä tärkeä kuitenkin oli ostaa tuo kello tuohon, mutta kyllä se hyvin se toimi. Täällä meidän ykköskenttä pikkuhiljaa heräilee täällä kotona. Täällä tytöt ainoa hiljaa tuossa valmistautuu hoitoon lähtö. Sanokaa huomenta. Siinä vähän ampukankkia tytöilläkin on. Sitä varmaan on vähän aikuisillakin välillä. Kyllä. Joo, mutta tästä lähdetään pikkuhiljaa liikenteeseen. Me tytöt hoitoon ja sitten lähdetään Kuopion jätkien kanssa tuonne Iisalamme ajelemaan aamuharjoituksiin. Palaatte. No niin, moro. Nyt ollaan tässä matkalla Iisalmeen harjoituksiin. Tätä väliä tulee tässä kauan aikana puoteltua ihan reilusti, että joka päivä meillä melkein on harjoitukset ja se on niinku tunnin suuntaansa tämä meidän työmatka. Joskus jos ei huvita olla sosiaalinen, niin ei tässä mitään painetta, että voi olla ihan hiljaakin. Siihen edellisillä kausilla kyllä tottu ihan hyvin, että legendaarinen Juha VR Virtanen oli mukana, niin välillä ei voitu, oltiin vaan hiljaa vaikka viikko siinä, mutta se oli ihan ok, että ei siinä mitään. Nyt joo, kohta ollaan Iisalmessa perille ja ruvetaan reenihommiin. Morjesta. Se on aamureeni paketissa. Täällä on Saku ja nää eräveljekset on Katosalmi ja Pyykkönen on syömään lähössä. Katosalmi, onko uusi pyörä? Ei, vanha. Minnekä menette lounaan? Iitta. Chaplin. No, täällä on pelailla eri lounaspaikkoja on. Moro. Pikku Iita ja Chaplin on paikkoja. Sitten iltalypsy ja raatihuone. No niin, nyt tultiin tähän pikkuita syömään. Tänne oli oikein herkkuja tarjolla on. Kaalilaatikko. Tässä on tässä sämpylä. Sitten on vissyä ja ylivoimainen herkku eli kotikali. Ja se unohtui äsken sanoa noista lounaspaikoista, niin osaa käydä tuolla Butterflyssa syömässä. Tuli huoltajan Pekkakin tuli tänne syömään. Mitäs siinä? Siinä on keitto. Keitto vaan. Kyllä. Ei siinä mitään. Nautiskellaan tässä lounas ja ruvetaan valmistautua iltareeniin. Hyvää iltaa. Nyt on harjoituksista kotiuduttu ja tässä on tämmöset iltatouhut menossa tyttöjen kanssa. Koittaa pysyä näiden tyttöjen mielikuvituksen mukana, että se pitää itseäkin virkeänä. Ja jos on huono päivä tai aina katsotaan, huono päivä tai jotain muuta, niin pääsee mieli karkkailemaan, niin hyvin mä tyttelit palauttaa nuo perusarvot kohille. Jos mietitte siellä, että miksi meillä on nämä pipot päässä, tätä ei ole mitään pelleilyä, täällä on batterin remontti kotona, niin sitten täällä vähän kylmä meinaa olla, mutta ei siinä mitään. Ei mitään, tästä lähdetään kuule pesulle ja nukutushommiin ja semmonen apaus 3-4 tunnin sisään viimeistään, niin varmasti ovat nukkumassa, että ei mitään varmuutta asiasta, mutta mutta ei se kummempia.
No niin. Ollaan täällä valmistautumassa aamureeniin, niin kuvaa tähän vähän minkälainen näköistä porukkaa tuolla kopissa on. Tässähän tietysti ensimmäisenä. No siinä oli huoltaja. Täällä on Janne Virkenä, huomenta. Johnny ei nukkunut koko matkan tässä Kuopiosta tänne. Huomenta, Dami. Huomenta. Mitenkä nukuit? Kyllä se Damir oikeesti jossain Suomeen, mutta se ei kehtä puhua tässä kameran edessä, vaan nyt. Tämä on nähty ennenkin. Kapteeni Huttunen. Huomenta. Onko hyvä treenit tulos? On. Varmaan kiekkoja ollenkaan jäällä. Ihan oikein. Laitetaan aerekat sen. Se. Päivä käytiin Vitamiinille. Kyllä. Se on Muhoksella tapaan ollut aina äidinkin. Ja Viitanen on. Hyväs kyllä kolme rikkaa mies siinä. Sitten täällä on. Kempeleläinen maalivahti Aleksi Autio. Morjesta. Morjesta. Pekka Autio. Miten mennyt? Eikö tossa ihan hyvin. Sitten kaksi pohjoissumaista maalivahtia täällä. Panokselta voi kysyä, mitä nämä oikein täällä juttelee yllässä? Saako näistä mitään selvää? Moukka juttelee, ei saa mitään selvää. Kyllä. No niin, siinä oli minun päivä ja kiitoksia kun olitte mukana ja nähdään hallilla. Jos et ole käynyt IPK kotipeleissä, niin suosittelen vahvasti käymään. Tosi hyvää tunnelmaa ja hyvää peliä tarjolla siellä. Mukavaa syksyn jatkoa kaikille. Morjesta!